Finnish Design Shop perustettiin vuonna 2004 halusta myydä suomalaista designia kaikkialle maailmaan, ja niinpä perustimme verkkokaupan. Valikoimasta löytyy Marimekon, Iittalan, Artekin tuotteita, mutta myös pienempien toimittajien tuotteita, vaikkapa André Hartikaisen puuveistoksia. Kaikki tuotteet on äärimmäisen laadukkaita ja edustaa parasta designia. Verkkokaupastamme löytyy yli 170 eri brändin tuotteita, aina pienestä kupista sohvaan, ja sinne välille mahtuu myös valaisimet, mikä on todella hyvä tuoteryhmä. Kaikista suosituimmat valaisimet on Sekton Octo-valaisin ja sitten Alvar Aallon Artekille suunnittelema mehiläispesä. Meidän asiakkaat on ihmisiä, jotka rakastaa designia. He ovat ihmisiä, jotka jakaa nämä samat arvot, mitä meidän tuotteet edustaa. Ja näitä ihmisiä löytyy yli 100 maasta ympäri maailmaa. Yksi meidän keskeinen menestystekijä on ollut se, että me ollaan heti alussa saakka lähdetty myymään kansainvälisille markkinoille. Tällä hetkellä meidän tärkeimmät markkinat Euroopan ulkopuolella on Yhdysvallat, Australia ja Japani. Jotta me voidaan taata meidän asiakkaille mahdollisimman nopeat toimitukset, niin meillä on oma varasto, josta tälläkin hetkellä löytyy yli 60 000 tuotetta valmiina lähtemään kohti asiakasta. Yhteensä meillä on tuotenimikkeitä yli 10 000. Me ollaan viime vuoden aikana tehty lähes 600 eri kehitystaskia, jotka on mennyt liveksi. Eli erilaisia toimenpiteitä, joilla parannetaan joko prosessia tai meidän verkkokauppaa. Me tarjotaan meidän asiakkaille myös sisältöjä. Meillä on oma verkkojulkaisu Design Stories, josta löytyy artikkeleita designereista, haastatteluja, tuotteita taustottavia artikkeleita, inspiraatiota. Ja tällä me koetaan, että me voidaan kilpailla esimerkiksi vaikka Amazonin tai muiden markkinapaikkojen kanssa. Yrittäjyys omasta näkökulmasta on sitä, että sä pystyt luomaan jonkun palvelun tai kehittämään sitä. Niin se on oikeastaan se juttu. Eli yrittäjyys itselle on luovaa työtä.